puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Defa. Defa Warm-up varmistaa startin testiautojen ekologiset käynnistykset. Continental. Continental renkaat takaavat turvallisen pidon startin koeajoihin. Kuivapesuaine One Dry Wash pesee ja kiilottaa autosi. Tutustu drywash.fi. Moikka ja tervetuloa startin kyytiin. Me olemme pian 8 vuotta kertoneet startissa autoista ja autoilusta ja pureutuneet muun muassa tuona aikana valtavasti kehittyneeseen turvallisuustekniikkaan. Mutta tuona kyseisenä aikana emme oikeastaan ikinä ole puuttuneet siihen vieläkin tärkeämpään, eli kuljettajaan. Nimittäin kuljettajahan on edelleen se autossa, joka päättää minne auto menee, ja jos kuljettaja on kunnossa ja ajokykyinen parhaalla mahdollisella tavalla, niin silloin tuo ajo on varmasti kaikista turvallisinta. Totta kai myös nykyaikainen kehittynyt turvallisuustekniikka omalta osaltaan parantaa tuota liikenneturvallisuutta, joka on aina tärkeä asia. No, yhtä kaikki päätimme pureutua tähän aiheeseen meidän koeajotoimittaja Mia Peltarin kautta, jolla on ollut huono näkö, ja tuo näkö on vain tässä vuosien varrella mennyt huonommaksi. Autoilussa puhutaan usein näkyvyydestä, reaktionopeuksista ja turvallisuudesta. Pienillä eroilla näissä tekijöissä on suuri merkitys. Usein keskitytään tarkastelemaan auton ominaisuuksia, ja vaatimustaso kasvaa koko ajan kasvavan liikenteen ja häiriötekijöiden myötä. Vaikka auton turvallisuustekijät ja varusteet kehittyvät jatkuvasti, kehittyvät myös viihde- ja elektroniikkasovellukset. Huomion jakaantumisen lisäksi autoilija riivaa usein myös kiire ja väsymys, jotka tekevät oman osuutensa kokonaissuoritukseen liikenteessä. Erityiseen skarppaamiseen liikenteessä kehotetaan joka syksy, kun luonto vähentää valaistusta ja keväisin muistutetaan liikkeelle lähtevistä eläimistä. Huomiot kannattaa pitää mielessä ja vaatimustaso korkealla auton ominaisuuksissa, mutta myös komentokeskuksen pilotin, autoilijan itse, on oltava huippuvireessä. Ja siksi olemme nyt Helsingissä, Eiran sairaalassa, silmäkirurgian osastolla. Nyt viritetään siis pilottia. Ongelmana on, ettei auton silmät yksin riitä. Ohjaamon kaivataan tarkennusta. Vaatimuksena on pystyä nopeasti ja tarkasti keskittymään auton hallintalaitteisiin, multimedianäyttöihin, mittaristoon ja salamana kyetä siirtämään haukan katse tienviittoihin, auton informaatioihin ja muuhun liikenteeseen. Lisäksi halutaan nauttia vähän maisemista, mainoksista ja muista mielenkiintoisista häiriötekijöistä. Ja kaikki pitää tapahtua vaivattomasti, ilman tarkennusviivettä ja päänsärkyä. Kuulostaa vaativalta. Tällä hetkellä tarkka näkeminen minun kohdallani ei ole mahdollista, vaan ajaminen tapahtuu joko silmälaseilla tai piilolinsseillä, jotka korjaavat plusnäköäni ja hajataittoani. Ongelman kanssa on tottunut elämään, mutta muutos huonompaan sysäsi toimintaan. Vaihtoehdot olivat selvät. Moniteholasit tai leikkaus. Moniteholasit tarkoittaisivat totuttelua uuteen toimintamalliin. Linssin yhdestä kohdasta katsotaan lähietäisyydelle ja toisesta kauas. Väärästä kohdasta katsominen ei tuota tarkkaa näkötulosta. Lisäksi sivulle katsominen vaatii pään kääntämistä, eli lisää aikaa reagoimiseen. Seuraavaksi otin selvää, onko leikkaus minulle mahdollinen. En ole ihan standarditapaus, koska omaan aikaisen ikänäön, hajataiton, rugbypallon malliset, silmämunat ja pigmenttihäiriön toisessa silmässä juuri näkökentän päällä. Eiran sairaala alkoi perehtyä ongelmaan ja ottivat haasteen vastaan. Suurin yllätys oli se, miten hurjasti silmäkirurgia on kehittynyt ja miten laajasti luonnon luoma kirjo erilaisissa tapauksissa voidaan ottaa huomioon erilaisia tekniikoita hyödyntäen. Nyt ei puhuta sarjatuotannosta, vaan räätälöidystä käsityöstä, missä luodaan aina erilainen yksilö, todellista individuaalia. Heli Järvinen, minkälaisia silmäsairauksia Eiran sairaalassa voidaan hoitaa? No, Eiran sairaalassa jokaisella silmälääkärillä on oma erityisosaamisalueensa, mutta meillä on myöskin todella hyvät nämä tutkimuspalvelut, eli tämmöinen lisätutkimusten tarve pystytään hoitamaan ihan täällä omassa sairaalassa. Tyypillisempiä vaivoja, mihin tullaan apua hakemaan, on kaihi, glaukoma eli silmänpainetauti, silmätulehdukset ja sitten tietysti taittovirheen aiheuttamat näköongelmat. No, minkälaisia silmäkirurgisia operaatioita täällä Eirassa sitten voidaan hoitaa? No, taittovirhekirurgiasta meillä löytyy esimerkiksi uusin menetelmä, eli tämä SMILE. Sitten on femtolasik, lasik, PRK. Isoihin likitaitteisuus taittovirhekirurgiaan löytyy ICL, eli tämmöinen silmän sisäinen piilolasi. Ikänäköisille löytyy linssileikkaukset. Ja sitten meillä on kaihikirurgia. Eli ihan löytyy privaatisti kaihileikkauksia, että meille käy myös palveluseteli.
silmäluomikirurgia onnistuu, eli siinä korjataan silmien luomien virheasentoja ja toosi, näppylät, kohotetaan kulmia, kohotetaan luomia. Eli todella laajasti. Joo, kyllä. No, miksi silmäkirurgia on sitten niin vahvaa täällä Eirassa? No, taittovirhekirurgiassa Eiran sairaala on edelläkävijä. Meidän johtavalla silmäkirurgilla Harri Koskelalla on yli 30 000 leikkauksen kokemus. Lisäksi meillä on käytössä kaikista uusimmat leikkauslaitteet ja menetelmät. Ja tämä leikkausvalikoima korjata taittovirhekirurgiset virheet on erittäin laaja. Nyt olemme aloittamassa esitutkimusta. Mitä tässä esitutkimuksessa tehdään? No, esitutkimukseen täytyy varata aikaa tunti. Eli siinä selvitetään anamneesil potilaan historia ja toiveet, mitä hän toivoo leikkaukselta. Ja sen jälkeen me suljetaan pois tiettyjä silmäsairauksia, tutkitaan silmän rakennetta, yleensä soveltuvuutta leikkaukseen ja mikä leikkausmenetelmä olisi paras. Ja sen jälkeen vielä keskustellaan potilaan kanssa, että se olisi realistinen se kuva, mikä se näkö tulee olemaan sitten leikkauksen jälkeen ja mitkä on ne näköalueet, mihin näkee ja näin. Miksi tässä esitutkimuksessa sitten pitää mitata niin monella erilaisella laitteella erilaisia asioita? No, ihan sen takia, että silmäkirurgi, joka sitten päättää, millä leikkausmenetelmällä potilas leikataan, niin hänellä olisi mahdollisimman paljon taas sitä tietoa. Ja lopputulos. Eli että se lopputulos olisi mahdollisimman hyvä sekä lääketieteellisesti että tämän potilaan näkötavoitteiden kannalta. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. DEFA. DEFA Warm-up varmistaa startin testiautojen ekologiset käynnistykset. Continental. Continental renkaat takaavat turvallisen pidon startin koeajoihin. Kuivapesuaine OneDryWash pesee ja kiilottaa autosi. Tutustu drywash.fi.